Bully, sinä jäät tänne. Ihanko totta? Torvelo, muistakin syödä jotain halpaa. Hyvä on. Herra Bully, meidän on oltava laivassa viimeistään 9. Kumpa he nyt ehtisivät? Voi vain 10 minuuttia. Bully ei pärjää yksinään. Moi. Herra Passepartout, tulisitteko tänne? Halusitteko te jutella? Ei kun hän. Oliko teillä asiaa? Puhutaanpa nyt vakavasti. Tämä laiva on matkalla Bordeauxhun, eikä herra Fokkilla ole enää mitään toiveita kiertää maailmaa 80 päivässä. Tiedän sen. Ettekö välitä? Totta kai välitän, siksihän minä olen ollut niin huolissani. Minäpä tiedän, miten saamme laivan menemään suoraan Liverpooliin. Ihanko totta? Kaappaamme laivan. Kaapaamme. Shh, ei se ole temppu eikä mikään. Vangitsemme ensin kapteenin. Hän maksaa miehille niin huonoa palkkaa, että he asettuvat taatusti meidän puolelle. Sehän olisi silkkaa merirosvoutta. Liverpoolissa joutuisimme oikeuden eteen ja meidät tuomittaisiin kapinoinnista moneksi vuodeksi vankilaan. Tuskin. Minulla on sentään suhteita johtotasolle. Muihin valepoliiseihin vai? Unohtakaa jo se asia. Toimimme yhdessä. Hyvä on. Kerrankin olemme yhtä mieltä. Sovi. Hetkinen. Minua kiinnostaisi tietää, miksi te itse asiassa sekaannutte tähän. Siitä yksinkertaista syystä, että haluan pian takaisin Lontooseen. Mutta ennen kaikkea haluan osoittaa kiitollisuuttani ja auttaa herra Fokkia pääsemään Lontooseen suurena voittajana. Ymmärrän. Tätä menoahan me olemme perillä Englannissa jo paljon ennen määräpäivää, eikös vain, herra Fogg? Sitä sopii toivoa. Niinpä. Teillä taitaa olla jokin erityinen syy päästä takaisin Englantiin mahdollisimman nopeasti. Ei, me kaksi vain haluamme kaikin keinoin auttaa teitä saapumaan hyvissä ajoin perille Lontooseen, jotta voittaisitte veton. Eikö totta, Bully? Mikä sinun on? No kun minä voin pahoin merellä. Senkin tollu, et ehdi nyt rahdustella. Painu alas konehuoneeseen auttamaan lämmittäjiä. Meillä on kiire, Torvelo! Polta! Myrsky uhkaa meitä, pankaa liikettä lapioihin! Bully, töihin, Torvelo! Joo! Älä tulla, Bully, työ kutsuu! Joo! Nyt Hurraa! sallitte! Anteeksi, jos olin liian kovakourainen. Bully, vie sinä tuo sänky. Mihin te sitä viette? Iske vene säpäleiksi. Selvä! Älä huuda! En se minä ollut, vaan tuo vene! Höpsistä jatka! Avuraaja! Herra Passepartout! Sopisi vähän varoa. Anteeksi! Hei! Ulos täältä! Tämä on prinsessan hytti! Eikö teillä ole minkäänlaisia tapoja? Ulos täältä! Anteeksi! Häipykää siitä! Selvän teki! Hei, mitä nyt? Au!
Päivää taas, prinsessa. Ikävä kyllä teidän on noustavaa. Älkää koskeko tähän sohvaan! Hetkinen vain, herra Fogg. Minulla olisi vähän asiaa. Nyt olette vihdoinkin Britanniassa, eikö totta? En ymmärrä, herra Fix. Jaa. Sanokaa minua komisarioksi. Ja minua konstaapeliksi. Hänen majesteettinsa kuningattaren nimissä pidätän teidät. Mitä sanotte? Tässä on Phileas Foggin nimelle kirjoitettu pidätysmääräys, joka tosin on hieman nuhjaantunut, kun minun piti kuukausitolkulla odotella, että palaisitte taas Britannian maaperälle. Vai olet sinä sittenkin oikea poliisi? Mitä todisteita sinulla muka on minun isäntääni vastaan? Mitä? Päästäkää irti! Pidätän teidät viranomaisen vastustamisesta! Hyvä Passepartout! Passepartout, rauhoitu Passepartout. On tapahtunut erehdys. Selvitetään asia poliisilaitoksella. Mutta me myöhästymme junasta. Ole huoleti. Komisario Fix, lähden mielelläni mukaanne. Etsi vaunut. Käskystä Fix! Anteeksi vain, mutta prinsessa ei voi tulla sisälle. Seuratkaa minua, herra Fogg. Ja te myös, herra Passepartout. Sisään. Käyn vain ilmoittautumassa päälliköilleni. Toivottavasti ette ala rähinä. Ai, ettei ole paikalla. Ei ole, hän on käväisemässä kaupungilla. Tolvana, ettekö te nyt tajua? Tämä on tärkeä asia. Hakikaa komisario tänne jo äkkiä. Käskystä! Kaikista ei ole vastuunkantajiksi. Minun on viipymättä ilmoitettava pidätyksestä Scotland Yardin päällikölle Rowanille. Poliisipäällikkö. Kas, komisario Fix. Kuinkas te nyt täällä Liverpoolissa olette? Sama ajoin kysyä teiltä. Ettekö muista? Bully ja minä olemme jahdanneet sitä Englannin pankin ryöstäjää maailman ääriin. Ja tänään minä sain vihdoin viimein heitettyä sen ketkun telkien taakse. Että mitä? Mehän juuri äsken pidätimme yhden pankkirosvon. Ette kai. Päivää. Päällikkö, löysimme todisteet hänen piilopaikastaan. Tässä ne ovat 55 000 puntaa viimeistä pennosta myöten. Teitte hyvää työtä. Nostakaapas päätänne. No oletteko ihan tosissanne? No, katsokaa itse. Kuin 2 marjaa. Aluksi luulimme Foggia syylliseksi. Minä pidätin hän. Pidätitte, hulluhan te olette. Tämä käy teille kalliiksi. Kai te edes kohtelitte häntä hyvin. Heitin hänet vankityrmään. Päästäkää herra Fogg vapaaksi. Käskystä. Pyytäkää ihmeessä anteeksi herra Foggilta. Tunnen itseni niin kurjaksi. Hivauttakaa minua. Ajan tuhlausta. Ja te 2. Yes, sir. Joudutte muihin hommiin. Mutta päällikkö. Bully, tee palvelus. Minä? Iske, lyö nyrkillä. Hauritko sinä? Mottaa minua Foggin nimissä. Muutoin omatuntoni ei anna rauhaa. Voiko tosiaankin lyödä sinua? Torvelo, se on käsky. Älä naureskele, vaan lyö, Torvelo. Saamasi pitää! Valmista! Au! Mikä isku? Tuota ei lasketa! Miten niin ei lasketa? Näin vain omasta puolestani. Lyö uudestaan. Nyt isken herra Foggin puolesta. Oletko tyytyväinen?
Pitäkää kulkuväylä vapaana. Mikä sinua vaivaa? Etkö sinä osaa edes valvoa järjestystä? Katso nyt, mikä sotkun sait aikaa. Sekin torre!